vastaan, niin asiahan ei ole kovin helppo vastata ja löytyykö siihen vastausta niin kuin ollenkaan. Olen aina sillä lailla lähtenyt liikkeelle, että faktoillahan meidän kuitenkin tarvii niin kuin mennä. Että jos me lähdetään kaikkia asioita pelkää ja niitä pahimpia asioita niin kuin miettii, niin vaikeahan täällä on olla ja elää. Se on varma asia. Mutta eikö se ole fakta, että ne tulee sotatoimia alueella? Ne on äärimmäisen vaaraisissa oloissa, mitä ne tulee, ja äärimmäisen raaoista oloissa. Tällaisia uskataan tänne näin valtavia määriä meidän niin perheiden lähellä. Meillä on erilaisia mielipiteitä varmaan hyvin paljon asioista, ja ihmetellään, miksi kaikki nuoret on täällä. Sitäkin voi olla erilaisia spekulaatioita, että miksi näin lähteekö ne sieltä sitten pakoon, että ne joutuu siellä armeijaan sotiin, mitkä ne syyt on oikeasti. Nekin varmaan on meille niin kuin selviä, että miksi ne on niin kuin tänne. Ikäisiä kun ne on. Ja mä näytän sillä tavalla kuitenkin, että se on totta, että tullaan eri kulttuureista, niin nämä pelisääntöjen tekeminen alkuvaiheessa, niin se on äärettömän tärkeää, mikä on oikea ja väärin. Ja siellä on tiettyjä kulttuurieroja, miten naisia kohdellaan, miten saa kohdella, niin kyllähän tämä selkeä vastuu niin kuin tällä hetkellä kaikille, niin vastaanottokeskuksille, varmasti on poliisia työllistävä asia. Ja varmaan tulee asioita tapahtumaan. Mutta niin se on nyt kuitenkin fakta-asia varmasti se, että meillä on Suomessa tällä hetkellä se 28 000 turvapaikanhakijaa ja se määrä tulee koko ajan nousee, niin jossainhan näiden ihmisten pitää niin kuin olla. Ja tavallaan se, että niin kuin lakihan on Suomessa kaikille sama. Tietenkin voidaan sanoa näin, että ei sillä ole paljon merkitystä, jos jotain tapahtuu. Miksi ne voi olla pakolaisleirille niin siinä Tornion rajan lähellä? Täällä Halla-aho on ehdottanut. Minkä takia ne pitää tuoda meidän perheiden lähelle tänne näin? Eikö tällaisia riskejä otetaan? No mä en lähde sitä niin kuin tietenkään, en lähde politikoimaan sitä asiaa, mutta niin kuin paljonhan tulee sitä, että niin kuin, miksei näitä viedä hajasijoitusalueille, miksi tuodaan kaupunkeihin. Varmasti pystytään perustelemaan niitä molemmin päin niitä asioita. Siellä on kaupunki. Puhuin äsken, mutta nousen nyt seisoon ja esittelen itseäni niin kuin moni muukin on tehnyt Oikeasen sarja, asunut 12 vuotta Rautaharkossa. Kuljen siellä yksin kahden koiran kanssa, pimeässä iltasin, asun maan tasalla. Millä te pidätte huolen siitä, että mä olen jatkossa turvassa? Millä te pidätte huolet, että meidän monet vanhukset, jotka asuu edelleen omakotitaloissa, yksinään tai kaksinaan, ovat turvassa? Sitten, mikä on se perustelu, että te valitsitte turvapaikaksi paikan niin kuin, Rautaharkon? Meitä on 200 kotitaloutta, ehkä 1000 ihmistä, ja tuotte sinne 120 ihmistä. Missä on se suhteellisuus? Me ollaan junaradan ja moottoritien välissä, Matti kertaa kanttialta. Minkä takia Multisillassa on 60, mikä on paljon isompi alue? Miksi Peltolammilla on 40? Paljon isompi alue kuin Rautaharkko. Ja sitten sit mä haluan vielä tietää sen, että onko kukaan ottanut huomioon, mitä meidän kiinteistöjen arvolle kävi. Kuka haluaa nyt ostaa Rautaharkosta talon, osakkeen? Tosin vuokrat nousee joka vuosi vaan reilu. Tampere on ollut pitkään aikoinaan vastaanottokeskus, monet muistaa 90-luvulla, 2000-luvulla siellä Tammelassa, itsekin olin siellä töissä. Ja nyt tosiaan ollaan se 2 kuukautta pyöritty tätä uutta toimintaa Tampereella. Ja niin kuin Ari äsken sanoi, niin siihen siltä voi välttyä. Rikoksia on puolin ja toisin. Eli siellä on ollut sisäisiä ongelmia, esimerkiksi tappeluita. On ollut myöskin ulkoisia ongelmia. Niin kuin Multisillassa silloin ennen kuin se avattiin, niin siellä ainakin laseja rikottiin ja siellä pihassa on käyty pyörässä. Ne on ollut silloin, ne on asioita, missä saadaan poliisiin yhteyttä, niin poliisiin otetaan yhteyttä. Se on aika matala se kynnys myöskin siellä yksiköiden sisällä haluttu pitää, koska henkilökuntaa saa asettaa siihen tilanteeseen, että he yrittää siellä pitää turvallisuutta yllä. Jos siellä on semmoinen tunne, että täällä on vaarallista tai ulkona on tapahtumassa jotain, niin poliisiin otetaan yhteyttä. Mutta pääasiassa, jos ajattelee, että meillä asuu nyt 500, ja aikaisemmin oli vielä se Hervannan lukio ja Julijärven leirikeskus, mikä nyt tyhjennettiin, eli oli sitten jo 650 näissä yksiköissä, niin meillä ei ole ollut onneksi vielä mitään isoja ongelmia. Ja mä jotenkin kehottaisin tässä siihen, että tämä tilanne, tämähän on nyt fakta, että tähän tulee tämä yksikkö.
tulee 120 ihmistä. Sille, miksi nämä ihmiset tulee Suomeen, miksi ne kuljetetaan Torniosta just Rautaharkkoon, me ei nyt kukaan voida yhtään mitään. Et mä toivon tavallaan niin kuin... Voidaan rajat kiinni! Sitä, että no sit meidän pitää löytää keinoja, miten me tämän tilanteen kanssa edetään. Edetään, tullaan toimeen, tehdään sitä mahdollisimman ystävällinen ilmapiiri. Koska kyllähän me tiedetään se, että jos me lietsotaan tätä tunnelmaa kovin pitkään, niin tavallaan sitä pelkoa... Mitä tätä tunnelmaa? Ihan asiallista kritiikkiä täällä. Semmoista pelkoa, niin se pelko tietysti kasvaa siellä toisellakin puolella. Se pelko ei ole ikinä hyvä lähtökohta sille, että meitä asuu tässä alueella kohta erilaisia ihmisiä. Ihan asiallisia kysymyksiä, mitä pelon liatsoita, ihan asiallisia kysymyksiä. Mä toivon asiallisia kysymyksiä, jotka liittyy tähän Tampereen tilanteeseen, koska me ei oikeasti voida tällä hetkellä Suomen tai Euroopan tai ton rajan tilannetta ratkaista tässä. Vaikka siihen totta kai on kaikilla mielipiteitä ja saa olla, en mä sitä kiellä yhtään. Mutta musta se on tärkeää nyt miettiä, että tämä asia tulee tapahtumaan. Mitäs me voidaan tälle nyt sitten tehdä? Miten me täällä voidaan elää niitä? Tampereen kaupunki tässä on päättänyt nimenomaan, että se tulee tuohon meidän naapuriin. Tampereen kaupunki. Tampereen idean on saanut Rautaharkosta ottaa. Ja sitten hei, sun kysyt siihen vastaan. Mun pitää sanoa nyt tuohon edelleen, että Tampereen kaupunki ei ole tätä päättänyt, vaan maahanmuuttovirasto tekee suoraan yksityisten yritysten kanssa myös näitä sopimuksia. Olemme onneksi saaneet sitten tiedon, kun olemme tiedostelleet. Olemme tietysti päättäneet niitä meidän yksiköistä, mitä on Multisellassa ja Peltolammissa ja siellä kaupissa ja Koukkuniemessä totta kai. Mutta tässä tuetaan tätä yksikköä nyt, että he saavat sen käyntiin ja pyritään edistämään tätä yleistä mahdollisimman ystävällisen tamperelaisten elämää. Nostamalla turhan suuria pelkoja ilmaa. Nostamatta yhdessä samaa. Kuuluuko teillä henkilökuntaa myös vartija? Kyllä. Ilta on Helka Pikkönen. Ja mä haluaisin ihan sanoa, että erittäin tärkeää ajatella, mitä asennetta viedään, ennokkaasennetta viedään eteenpäin. Mä haluan kertoa, mä olin aikoinaan Itä-Suomessa opettajana. Mulla oli ekan luokalle tuli oppilaita ja tuli eräs oppilas, jolla oli äiti Venäjältä, isä suomalainen. Oppilas puhui erittäin hyvin suomea. Tuli toinen vuosi, toka luokka. Meillä oli YK:n päivä siellä koulussa ja sitten meni minun oman luokkaan. Mä sanoin tälle venäläistä aastaisen oppilaan, että puhupa meille vähän venäjää, että olisi kiva nyt monikulttuurisen päivänä niin kuulla muutakin kieltä. Silloin kävi mulle yllättäen sellainen tilanne, että eräs oppilas pomppasi kuin raketti pystyyn, aivan, mitä, onko täällä ryssä? Pukki osalta kaikki ryssät on pitänyt tappaa. Silloin minulla meni opetus mukaan uusiksi. Sen takia mä haluan teille sanoa, että ajatelkaa ihmisiä ihmisinä. Älkää luoko ennakkoluuloa ja pelkoa. Minä olen aivan varma, että jokainen näistä tunnoista pelkää enemmän kuin te ovat pelänneet aiemmin teillä. Sosiaalisen meidän keskustelua. Täytyy sanoa, että se oli äärimmäisen oksettavaa. Se oli mustamaalausta pahimmillaan. No anyway, mitä nämä muuttivat sinne Kangasalalle ja olin tietysti tapaamaan ystäväni kanssa eräästä syystä eilen siellä. Niin taas kummaa, heti seuraavana yönä kello 4 sinne työkkäsi 4 ihmistä. Voitte lukea aamulehdestä ja puukotilat ja potkilat sairaalakuntoon yhdessä vastaanottokeskuksen pakolaisena. Onko tämä nyt sitä, mitä täällä puhutaan, joka muuttuu teoiksi? Vihapuhe puheen muuttuu teoiksi. Minun mielestä pakolaiseksi pitää suojella, eikä teitä. Vähintään 10 kertaa enemmän vartioita pakolaiskeskuksista, koska joku teistä kännipäissään vielä menee ja heittää polttopulloa sinne. Minä siellä, tämä on kannastavattu suoraan. Se on sama porukka, että on pitänyt huumeenkäyttäjät sieltä poissa, niin ne meni
nostamaan sille samalle tyypille, eli tämä on niin sanottu kansalaisvalvonta. Järjestänyt on sille. Ei, tämä Kangasalasta suoraan ihan. Se on hänen. Joo, kyllä. Ei kannata tätä aamulehtiä pelkästään seurata, koska se on oikeasti. Mennä ojentaa niitä toimittajia. Mut kuten mainittua, niin meillähän on jo kuntiryhmä siellä, että ei Rautaharkko mitenkään rasistinen. Sieltä lähtee seuraava puheenvuoro, musta vaihtaa. Siitä, hei, joo.